No niin, huomenta. Huomenta. Se olisi taas se aika aamusta ja lähtee liikenteeseen. Täällähän on ihan valosaakin vittu. Kello on 6:50, niin ihan hyviä täällä riittää valoakin. Joo, sai tuossa kahvit juotua ja aamulääkkeet naamariin ja ei muuta kuin kävelemään. Kävelemään pysäkille. Ei täällä edes oo paljon pakkasta, täällä vissiin vittu lämpökelee, kun näyttäis vähän märältä tie. No, ei se mitään. Laitetaan hanskat kekkeen. Ei jäädy sormet. Vaikka tää nyt kylmää todellakaan oo. Ei tää kylmä oo, mutta tää ne hanskat ollaan. Joo, huomenna sais taas yhden kotilääkkeen. Ja sitten ensi viikon lopusta eteenpäin niin 2. Niin helvetin hyvää. Helvetin hyvää. Se olisi koko viikonloppu sitten kotilääkkeitä. Ei tarvitse tulla niinku viikonloppuun aika ollenkaan klinikalle. Niin. Eli lauantai ja sunnuntai kotilääkkeet. Sepä olisi hyvä. Yllättävän hyvin tässä on mennyt nyt, ettei ole tehnyt mieli mitään nappeja tai mitään muutakaan. Tuossa yhdessä vaiheessa oli koko ajan pyöri mielessä ryynit ja muut kötit, mutta ei oo nyt. Nyt on motivoitunut siihen, että sanoo kotiin lääkkeet. Puhuttiin omahoitajakaan silloin toissa päivänä just noista kotilääkeasioista. Niin hän ehdotti, että myös saisi, sit kun mies saa jos saan kolmannen kotilääkkeen, niin se olisi silleen, että lauantai ja sunnuntai kotilääkkeitä ja sitten seuraava kotilääke olisikin niinku keskiviikkona, että siinä olisi välipäiviä. Mutta en mä tiedä, kannattaisi nyt ihan silleen. Se on vähän rikkoo rytmiä siitä vittu. Se rikkoo rytmi sit aika huonosti. Osain pari päivää lomaa ja sit taas en tiedä. Pitää sit sanoa sille hoitajalle, että ei kyllä me haluu ne putkeet. Että pysyypähän tuo rytmi sitten kasassa. Ihan hyvä ilmaa täällä on, vaikka vissiin pitää plussa-asteet onkin, ettei täällä mikään märkäkeli oo. Kunhan ei saada vettä, niin se on pääasia.
vettä ei tarvitse tulla. Eilen käytiin kaverikaan lenkillä, niin satoi vähän lunta tai semmoista räntäpaskaa. Välillä tuli lumihiutalle ja sit satoi taas. Lunta ja vettä ja vaihtelee näitä liitä. Nyt on mennyt ihan hyvin muutenkin, ei oo mitään harhoja ollut vittu. Kun nostettiin se appiilipy 30 milliin, niin ei oo nyt ollut mitään harhajuttujakaan. Jotenkin pysynyt yhteen yön heräsin vittu, että rupes kuuluu puhetta ja mä että voi vittu, että tuleeks nää nyt jo uniikin. Niin. Mut se oli telkkari mikä oli päällä, niin mä no niin. Turhaa vittu säiky saatana yöllä, että mitä helvettiä. Siellä oli menossa lateella yöllä, niin säikähi sitä, että vittu, joks me saatana unissa kuule ääniä. Joo, nyt me kävelen tähän lähemmälle pysäkille, kun eilen mentiin kans täällä Soisalon autolla, niin ihan kävellä tähän vittu. Ei jaksa kävellä motorilla aitaan. Niin. Soisalon auton lähettävä tänään. Toivottavasti klinikalle ei olisi mikään hirveä ruuhka vittu. Tarvitsee saatana jonottaa pitkää siellä.
Ja valot sammu siihen. No, näkyy täällä ihan hyviä kuvata sille. Näkee täällä kuvata. Rupee valostuu koko ajan enemmän ja enemmän. Joo. No ei siinä. Me jatka täällä pöjöttelyä linja-autoa ootellessa. Niin. Palaillaan myöhemmin taas Hastirolle. Ei muuta kuin hei hei.